No niin, eli tervetuloa tänne Arctic Finland Housen ulkomyymälä-alueelle Lempäälän Ideaparkkiin. Tarkoituksena tällä tuotevideolla olisi vähän käydä läpi grillikotien ja huvimojen salaisuuksia. Eli savukupumme on korkeussäädettävissä, se on teleskooppipiipulla, eli helppo säätää sytytyksen aikana mahdollisesti alaspäin ja sitten tarpeen mukaan nostaa ylöspäin. Grillikodassamme ikkunat ovat kiinnitetty seiniin valmiiksi. Katoissa on myös huovat valmiina, joka helpottaa huomattavasti asentamista. Kaikki grillikodan ikkunat ovat kaksinkertaisilla lämpölaseilla. Jokainen ikkuna on myös avattava, joten kesällä saadaan tarvittava tuuletus aikaiseksi. Jokainen ikkunamme on varustettu tiivistenauhalla. Tämän ansiosta kylmä ilma pysyy pois mökistä. Pikkukattomme ja sadehattumme ansiosta savun poisto on huolehdittu hyvin, katto pääsee hyvin tuulettumaan. Grillikodassamme on liimapuurunkoinen ovi. Ovi on varustettu myös hyvin laadukkaalla lukolla ja säädettävillä saranoilla. Grillikodassamme on irrotettavat lattiarallit. Tämän ansiosta ne on helppo pitää siistinä ja puhtaina. Laadukas grillimme sisältää 3 paistotasoa. Jokainen grillaustasomme on korkeussäädettävissä. Tämän ansiosta on helppo säädellä, millä korkeudella makkarat paistuvat. Jokainen grillimme sisältää laadukkaan polttorenkaan, jonka ansiosta savu pysyy pois silmistä. Grillimme kuuluu 2 loimulautaa ja irrottavat ruodot.